Mulla saattaa olla ideoita liikaa. No en juo enää mitään vittu paskaa viinaa. Saatan käyttää huumeita silloin kun jaksan. Mä tiedä koska meikä niitä osaa käyttää. Joku näyttää, kuka pläjäyttää. Kuka tämä vittu potin täällä pohjoisessa räjäyttää. Onko se Panama Reijo vai Esmi? Vai onko se tuo meikäläisen paskanen veski? En mä jaksa pyyhkiä omaa persettä. Tervetuloa tänne, tää on HCR-perhettä. Ja mulla on tämmönen kädessä kun mä tapaan itteni. No en sentään, koska meikä menee mettään. Ja kaikki lähtee kattelee, tappelee silloin kun jaksetaan. Mä tiedä koska meikä tietää miten tämä vittu piua hoidetaan. Se vittu maksetaan.